No terve. Kuivakka päivä tuossa. Viimeisiä näitä murskailuja arveli Kelfrillä vielä suorittaa. Ennen kuin laitetaan Kelfri talaviteloilleen. Ihan ekaksi voisi tietysti tarkistaa, kun tää on kaverin jäljiltä, että onko teillä kaikki laput tallella, niin ei tule mitään yllätystä, kun lähtee tonne jyristelemään. Aika hyvin on kyllä kiertänyt tänne. Ei minulla ole vielä tälleen. Sitkitä höinne, onko puoli narru? Pitäisikö noita vähän selvitellä ihan ekaksi? On siltä yksi lappu lähtenyt, no sitähän me arvelin. Tietysti. Eipä tuo sanonut mitään. Kyllähän se yleensä jyristää, jos lappu irtoaa. No ei siihen auta, kun käy lappu ehtimässä. On mulla onneksi noita vaihtolappuja. Niin jos tästä nyt yksi vaan puuttuu. Äkkiseltään näytti. Kunhan nyt pikkusen ensin selvitellään tätä sotkua tieltä, niin sit se on ehkä paremmin selvä. Mikä tiellä on homman nimi? Tiukko on ollut kyllä heinä. Olisiko vähän ollut ehkä liikaa vauhtia, niin ei oo kerännyt kone silippumaan. Se on aina ilo, kun saa aloittaa nämä hommat vähän remontilla ja putsailulla. No eipähän tule tekemiseen puute, kun räpsii näitä teillä. No niin, nythän siitä on nuo leikelty kurmut irti. Tuonne väliin pakannut aika tiukkaan, mutta sain nuo tuolta nyt suurimmat tumput pois. Pienet lähtöö kyllä sitten. On kyllä aika tiukkaan punonut tuohon paikkoon. Onneksi on tää vaihtoterää, niin ei nyt sitten säkkeytynä omaa homma tähän juttuun. Siinäpä ja saa lerpattaa. Se on tää tämmöset pienet koneet ja nää, niin näillä kun lähdetään tommoseen paksuun heinään, niin nää pitää malttoa ajoa aika rauhallisesti. Se muuten tukkia ja pyörittelee vaan tuonne ympärillenne ja hihnat pallaa ja koneet särkyy ja se ei näihin kanssa ei pidä hättäillä, nää ei oo urakkavehkeet. Ja sitten vielä tärkeimpänä loppuun rasvaukset, eli rasvanipoista ruuttaillaan vähän tavaraa laakereille ja niveliin. Missäs? Mitä? Älä sano. Sieltäkin on lähtenyt näkyy kävelemään. Tuolla on semmonen, tarvii vähän pitemmän tuommoisen nipaan, missä on niinku putki. Eipä oo. Voi hyvät pojat. Tai siinä on ollut semmonen. Onkohan mulla tuossa on kympillä, niin mulla ei varmaan noin isoja oo noita rasvanippuja. No. Pitää siihen hommata joku. Yltäähän se nyt tämä, vaikka siellä olisi tommonen natsakin. Saa sen rasvattua. Siinä on semmonen pitkä, se tuli vähän tänne pikkusen niinku ulkopuolelle, mutta se on semmoista. Mielenkiintoisia yllätyksiä. Katsotaanhan miten se on. Mulla tässä tää nyt on 8 milli, jotta pikkusen näyttäisi silmällä, että olisiko se 8. No sit siinä on vaseliini, että se suottaisi olla 10. Kun mulla ei 10 ei oo. Tänne laitetaan vähän tätä paperia tänne hylsyyn. No, nyt se vänkee sitä vinnoa, kun siinä on No, niin se ei painu tuonne syvälle. Nyt pystyy tuolla sen kiertämään.
Jos se vaan on. Ei, kyllä se on 10. Voi vitsi. Ilonpää. Ilonpää. Sillä sen verran kun sais kahottuun tuosta, että jollain tikulla sokotettu, että se tuolla pohjalla se. Tuo ainakin tuolla pohjalla. Millä me tuon tuolta soi? Nyt on näitä työkaluja, saisko näin jollain tämän? Sai tuon nipaan pois. Mä vielä sokotan, jotta ei siellä oo mitään. Ei siellä oo, kyllä se on lentänyt. Kyllä se on lentänyt jonnekin jorpakkoon. Ei tuolla nyt kehto kyllä ilma nippuakaan hyvin hirveästi ajella. Ei tuo pitkään oo, kyllä se on viime niitoilla, kun mä sen rasvasin silloin, niin on se ollut paikalla. Mitäpä kahtuu. Katsotaan, olisiko Valametti meidän pelastus tällä kertaa. Saisiko Valametista otettu niin kuin vaikka lainaa jonkun nipaa? Olisiko tässä? Tuo on pieni. Tuo saattaa olla. Mikähän se on? 11. Jos se on 10 millin tuo kierre, niin 11 se on tuo. Kun ei vaan... Onko miten pekehtynyt, jottei murtus? Nyt kytellään vähän. Sille hirmu hellävaraisesti otetaan. Ai että sehän lähtee sieltä. Onkohan? Se muuten on. Tästähän myös suohaa. Aika hieno homma. Ei tarvi... No se on voinut toki siihen tulupata, mutta ei kehto. Jos nyt suohan tästä, niin tää ei nyt tästä säikähän, jos tästä vähän puuttuu vähän aikaa. Jos Valametista vähän aikaa nippa puuttuu, niin me käyn tuossa kitteellä, niin pitää käydä noita nippoja hakemassa. Mulla on 6 ja 8 on, mutta no 10 puuttuu. Tää pitäisi olla kuule. Oi, on kuule oikein uutuuden kiiltävä oikein. Uutuuden kiiltävä. Otimme sen hylsynkin olevinaan mukaan. 11 näin hylsy. Tuossa se 10. Niinku 9. Tuossa on 10. Nyt. Eikö kerätään paikalla? Sehän menee ihan nätisti. Kiva juttu. Erittäin kiva juttu. Nyt ei tarvitse pyöritettää nyt sen verran tiukka, että se irtuu. Sitten sen verran pikkusen murtuu, niin se olisi hirmu. Kyllä alkaisi naurattaa. No niin, hyvä. Nyt se on siihen. Eihän tuossa tarvi mikään pitkä olla tuo. Parempaa se on. Ei takerru mihinkään eikä irtuu niin helposti. Nyt me saamme sinne rasvaa menemään. Hyvä. Hieno homma. Vielä kertakin. Noin. Se on siellä. No, katsotaan suohanko tätä käynti. Ainahan se vähän jännittää, kun nämä koneet kylillä ollut, eikä nyt itse ajanut. Miten tässä käypi? Käynnissä on. Jännittävä hetki. Nyt laitetaan kone pyörimään. Kuuluuko hirmu ruminat? Täristää ihan älyttömästi. En tiedä, vaikka lappu on paikallaan. Ei siltä nyt pitänyt puuttua kyllä muita lappuja. Puuttuuhan sieltä. Miten mä en nähnyt? Kyllä aika puusilmä oli. No puuttuu sieltä lappu. Onneksi nyt on vaan lapusta kyse. No vielä yksi
Tai itse asiassa yksi jäi vielä varastoon. Nää onkin käytettyjä nämä 2 lappua. Näistä nyt pienet palat puuttuu, mutta eikös noilla pärjänne vielä. Onneksi on näitä. En tiedä miten me tuolle ihan puusilmänä sokkii mies kahtella. Nähnyt, jotta puuttuu. Tuosta se puuttuu. Joo, siinä on käynytkin nyt silleen, että sitä ei se ei ole välttämättä täristänytkään tää kone, kun se on tuosta, puuttu tuosta, niin vastapuolelta on lähtenyt kanssa. Ja kivehän se on syötetty, niin ne on siitä pämähtänyt irti, mutta semmonen juttuhan siinä on. Totta sitä ei oo sitä täristystä huomannut, vaan kyllähän Jonnimoisen ranti on varmasti jättänyt heinikkoon, kun ei oo on tuosta 2 terreä puuttunut. Pikkusen jotain jäystettä niin mennyt. Vähän kakistellaan. Katsotaanhan nyt vähän tarkemmin. Ei tarvi ihmetellä sitä. Kyllä siellä nyt on kaikki paikalle. Että nyt jos täristää, niin itku piässä. Ihan pikkusen vaan nimittäin jännitti, että jos tosiaan niin olisi viäntynyt tuo, niin se on niihin oikaiseminen tai tasapainottaminen vissiin sen verran. No oma revohkansa irrottaa kiva. Sen verran arvokasta puuhaa, että mä en tiedä niitäkään pajoja varmaan monta Suomessa on, ketkä niitä tekee. Kannata tämmösiä halpis pikkukoneisiin tehdä semmosia. Sama osto jo uusi. No niin. Nyt pyörii ihan tasaisen. Pientä onhan siellä tietysti, kun osasta noista teristä puuttuu noita palojakin. Se on kato. Se on tuota. Ottaneet vähän osumaan. Ensi kesälle tilata lisää noita lappuja vaan. Jos nyt sais nää omat hommat, ei ois paljon sitä kiinni. Tuossa on semmonen 1,5 hehtaaria on öljypellavoa, niin käydä murskoamassa se. Joo, tässä on tosiaan nämä pari lohkoa, tämä ja tuoni. Näissä on ollut sitä öljypellavoa. Plus toki kerääjäkasvit tähän raiheena noussut ihan hyvin ja näin, mutta tässä on sitä öljypellavoa. Siellä on niinku tommoset siemenet tuolla. Tää GoPro on vähän huono tarkentamaan, mutta siementä siellä on. Öljypellavaa siementä. Tää on aika hyvä mun mielestä tää lohko, eli tää on nyt yllättävän puhas. Tähän ei oo rikkoa tullut juurikaan. Siellä on mesikkää on vähän alla ja mitä tähän nyt muuta laitettiin. Hunajakukkaa on vähän ja oliks siinä öljyretikkaakin. Tai sinaappia voi olla. Sinaappi, siinä on sinaappisiementä. Ja tää on hyvin siisti. Tää toinen puoli. Täällä on vähän noita hevohierakoita, vai tässäkään nyt ihan mahottomasti, mutta tää on kyllä selkeästi semmonen puhtaampi. Se on tuon meidän mansikka on tuossa, niin sen jälkeen on tässä tää. Nää on semmosia, joka näyttää 70 aari lohkoja. 2 kappaletta. Tuo on nyt mielenkiintoinen. Kaveri sanoi, että tuo käy jossain vaiheessa kokkeili. Se on aika semmonen
sitkii tuo öljypellava, että siinä on vähän niinku semmoista kuitumaista, että hiljaa saa ajaa, että se kerkii kone. Pitää murskata, mutta katsotaan miten käy. Kyllä se siitä ihan hyvin männö. Ei tuohon tukki. Tää nyt on aina kun on vähän kostea, niin joskus tuohon palakkiin aina jää vähän kiinni. Vaan sinne se murskoo tuonne alle. Se on sama kuin tuo luukku olisi kiinni. Niin sinne se ne möyhentellään. Eipä siinä ole kun jatko rympsuttelemista. Joo, jossain vaiheessa aina tullut noita kysymyksiä, että kuka sillä droonilla kuvailee ja näin, niin itse tosiaan kuvailen tässä samaan aikaan kun ajelen, eli tossa on tuo ohjaan ja siellä se nyt lentää. Siinä on periaatteessa nyt niinku automaattinen seurantatoiminto käytössä. Eli se seuraa tätä kohdetta ja kuvaa siinä samaan aikaan. Ja nyt siinä on tollanen niinku, että se tavallaan kiertää pikkuhiljaa tätä traktoria ja kuvailee siinä samalla. Elikkä silleen niinku pääsee tässä ihan helpolla itse, että ei tarvitse kun vähän seurailla sitä, että se nyt pysyy mukana. Tämmönen pikkusen pilvinen sää on minusta aika hyvä. Joskus on semmoiset oikein kirkkaat aurinkoiset säät, niin tuo ainakin tuntuu välillä, että se kadotti tämän jontikan, kun vihreä väriltään, niin tänne peltoon sitten. Varmaan aurinko kun häikäs vielä sopivasta kulmasta, niin se tavallaan katkesi se seuranta ja sitten se piti laittaa uudestaan seuraamaan, mutta nythän tuo tuossa aika kivasti menee. Eli tää on minulla nyt toista vuotta. Viime vuoden keväällähän me tuon drooni ostin, eli tuo se DJI Mini 4 Pro. Nyt on tullut Mini 5 Pro, just uusi. En oo kattonut onko siinä mitään parannuksia, mutta tää nyt on kyllä toistaiseksi meikäläisen käyttöön, niin varsin hyvä vehe, että ei tässä sinällään tarvii mitään sen kummempia olla. Siinä on aika hyvät on nuo, jos on puita tai tämmösiä, niin se tunnistaa tommoset esteet. Elikkä nyt esimerkiksi se tuolla huutaa varoittaa, että tuolla on puu lähellä ja se pyssäyttää sen droneen. Eli se ei niinku lennä, kun ne on ne sensorit vielä, niin sit siihen. Ja nyt taisi sen verran mennä just tuonne puun taakse, että myöskin katkaisi tuon kohteen seurannan. Eli kun se kadotti tuon, niin se täytyy laittaa sitten uudestaan. Eli just kun tuli tähän nurkkaan nyt, niin tähän niin kun siinä oli se kohteen kierto päällä, niin sehän lenti tuonne puun taakse tietysti. Ja nyt se on siellä ihmeissä.
Muistaakseni on tainnut joskus sanoa, että droneen esittelyvideokin tehdään. Tässä tuli pieni esittely, mutta tää nyt ei ollut ihan varsinainen esittely. Ehkä mä nyt yritän tässä syksyllä, jos mä pääsen tähän tubetushommaan taas kiinni, niin yritän vähän esitellä tätä ja vaikka vähän tätä muutakin kamerakalustoa, millä tulee kuvailtua. Joo, ei tässä tosiaan tää murskautuu kyllä ihan hyvin, ei tultunut tuonne sen kummemmin takkuvaa. Olisiko se voinut sitten, jos kaveri vähän tuoreempana silloin on sitä yrittänyt, niin olisiko siinä ollut jotain, mutta ihan hyvin tää rauhakselta kun ajeloo, ei tuu ihellä lennätelty näihin koneen kanssa muutenkaan. Pienet koneet. Sen ajan sitä kun alkaa riehumaan näillä, niin se männö se säästetty aika, jos yrittää nopeasti tehdä, niin sitten remonttia tehdessä kuitenkin, että parempi se on vaan malttoja. Säästyy euroja sitten sitä kautta. Mä nyt ajattelin tosiaan, että mietän tästä murskaille, niin maatuupahan paremmin sitten tuossa talven alla tuonne ja jos tullaan hiihtolattua vejettyä ja muuta, niin on tasaisempi pohja tässä nyt sitten tampata paanaa pääsee hiihtämään. Jos sua haluaa. Ja tässä nyt oli oikeastaan vähän semmonen ajatus myös, että ilmeisesti tää öljypellava on kanssa semmonen aika hyvä mykorritsa, eli se sienijuurikasvi, mistä silloin puhuin sillä edellisellä murskausvideolla, kun tuosta rinteestä ajoista ja saneerauskasvusta ollut myöskin esikasvina on hyvä, niin sen takia sitä tähän laitettiin. Ei ollut ajatuksena, että sitä nyt oltais välttämättä puimassa tästä, mutta ihan maanparannus esikasvina. Jos nyt tätä puutarhan viljelyä tulee tässä on harjoitettua vielä tulevina vuosina, niin näin. Vaan tämmöisiin ajatuksiin nyt sitten tämmöisiä käpsämisiä. Kiitoksia taas videon katselusta, niin palaillaanhan taas. Ei kun morjes.